Tervetuloa ensimmäisen adventtisunnuntain messuun. Tässä messussa kanttorina on Saara Eskola ja tekstin lukijana ja ehtoisavustajana Paavo Keränen. Ari Tolonen on suntiona ja minä Pauli Kivioja olen liturgina ja Saara. Vietämme nyt ensimmäistä kertaa ehtoollista tässä tilassa tänä syksynä ja siitä muutamia ohjeita. Tässä edessä on pöytä, jossa on ehtoollispikari ja toivotaan, että te tulette ehtoolliselle tätä käytävää, otatte siitä pikarin, se on nurinpäin, se käännetään toisinpäin. Ehtoollisavustajat seisovat, minä ja ehtoollisavustaja seisomme tuossa pöydän edessä ja annamme leivän joko käteen tai suuhun ja sitten viini kaadetaan siihen pikaariin ja jos tuntuu, että käsi papisee, niin ehtoollisavustaja ottaa sen pikaarin omaan käteen ja saatte sen ehtoollisen ja sen jälkeen käytetty ehtoollispikari laitetaan tuonne sivupöydälle ja poistutaan tuolta toista käytävää. Varmaan silloin kaikki menee sujuvasti. Kolmiyhteinen Jumala siunatkoon tämän messun. Jesus.
pojan ja pyhän hengen nimeen. Adventista. Ja tänä vuonna se merkitsee sitä, että alkaa reformaation juhlavuosi. Nämä reformaation tapahtumat ja tilaisuudet, niitä tulee olemaan tulevan tai alkaneen vuoden aikana. Myös meidän seurakunnassamme. Myöskin virsikirjan lisäosa otetaan käyttöön tänään. Siellä on uusia virsiä, jotka on tehty tämän ajan tarpeisiin. Niitäkin vähitellen laulamme ja olemme jo jonkun kerran laulaneetkin niitä. Tämä ensimmäinen sunnuntai kirkkovuodessa sanomaltaan julistaa kertoessaan Jeesuksen ratsastuksesta Jerusalemiin, että Jumala ei ole kaukana meistä. Hän lähestyy kansansa antaakseen sille pelastuksen uuden ajan. Hoosiannaa laulaen tervehdimme Jeesusta kuninkaamme. Ja iloitsemme siitä, että hän on tullut ja vapauttanut meidät yhteyteen Jumalan ja toistemme kanssa. Käymme nyt tunnustamaan yhdessä syntimme. Synnin tunnustuskaavan 709 sanoo. Herra, joka näet kaiken, ja jolta kukaan ei voi salata mitään. Sinä olet sanonut, ette tahdo syntisen kuolemaa, vaan odotat, että hän kääntyy ja saa elää. Katso minuun, armahda minua, ja anna kaikki syntini anteeksi. Auta minua olemaan elävän jäsen seurakunnassa. Olethan minut kauniisti lunastanut. Tahdon luottaa yksin sinun valtioteesi ja olla siellä, missä julistetaan armon ja sovituksen sanaa. Jumalan sana vakuuttaa meille. Tämä sana on varma ja vastaanottamisen arvoinen. Kristus Jeesus on tullut maailmaan pelastamaan syntisiä. Jeesus sanoo, ystäväni, ole rohkealla mielellä, sinun syntisi annetaan anteeksi.
Vanhan testamentin sana on Sakarian kirjan 9. luvusta. Iloitse, tytär Sion. Riemuitse, tytär Jerusalem. Katso, kuninkaasi tulee. Vanhurskas ja voittoisa hän on. Hän on nöyrä. Hän ratsastaa aasilla. Aasi on hänen kuninkaallinen ratsunsa. Hän tuhoaa sotavalut Efraimista ja hevoset Jerusalemista. Sotajouset hän lyö rikki. Hän julistaa kansoille rauhaa. Hänen valtansa ulottuu merestä mereen, Eufratista maan ääriin asti. Epistola on ensimmäisen Pietarin kirjeen 1. luvusta. Koettelemuksissa teidän uskonne todetaan aidoksi, ja siitä koituu Jeesuksen Kristuksen ilmestyessä ylistystä, kirkkautta ja kunniaa. Häntä te rakastatte, vaikka ette ole häntä nähneet. Häneen te uskotte, vaikka ette häntä nyt näe. Ja te riemuitsette sanoin kuvaamattoman kirkastuneen ilon vallassa, sillä te saavutatte uskon päämäärän, sielujen pelastuksen. Tätä pelastusta ovat profeetat etsineet ja tutkineet. He ovat ennustaneet ja puhuneet teidän osaksenne tulevasta armosta ja tutkineet, mihin ja millaiseen aikaan heissä vaikuttava Kristuksen henki viittasi, todistaessaan Kristuksen kärsimyksistä ja niitä seuraavasta kirkkaudesta. Heille ilmaistiin, etteivät he palvelleet itseään, vaan teitä puhuessaan siitä, minkä teille nyt ovat julistaneet ne, jotka taivaassa lähetetyssä pyhässä hengessä ovat tuoneet teille evankeliumin. Tähän pelastukseen haluavat enkelikin päästä edes luonnon silmäyksen. Thank you.
evankeliumi on Markuksen 11. luvussa. Nousemme kuulemaan sitä. Kun he lähestyivät Jerusalemia ja tulivat Betfakeen ja Betaniaan Öljymäen rinteelle, Jeesus lähetti edeltä 2 opetuslastaan ja sanoi heille: menkää tuolla näkyvään kylään. Heti kun te tulette sinne, te näette kiinni sidotun aasin varsan, jonka selässä ei kukaan vielä ole istunut. Ottakaa se siitä ja tuokaa tänne. Jos joku kysyy, miksi te niin teette, vastatkaa, että Herra tarvitsee sitä, mutta lähettää sen pian takaisin. Opetuslapset lähtivät ja löysivät varsan, joka oli sidottu kujalle oven eteen. He ottivat sen. Paikalla olevat ihmiset kysyivät: mitä te oikein teette? Miksi te viette varsan? He vastasivat niin kuin Jeesus oli käskenyt, ja heidän annettiin mennä. He toivat varsan Jeesukselle ja heittivät vaatteitaan sen selkään. Ja Jeesus nousi ratsaille. Monet levittivät vaatteitaan tielle, toiset taas lehviä, joita he katkoivat tien varresta. Ja ne, jotka kulkivat hänen edellään ja perässään, huusivat: Hoosianna, siunattu olkoon hän, joka tulee Herran nimessä. Siunattu isämme Daavidin valtakunta, joka nyt tulee. Hoosianna korkeuksissa. Aamen. Tämä Hoosianna ylistys lauletaan oikeastaan vain adventtina, ei sitä juuri muulloin lauleta, ja monet tulevatkin aivan sen tähden jo ensimmäisenä adventtisunnuntaina kirkkoon, että saat laulaa tämän kauniin Hoosianna hymnin. Ensimmäinen adventtisunnuntai on kirkossamme toiseksi suosituin kirkkopyhä väkimäärältään. Ja kun me lauloimme tämän laulun, tulimmeko ajatelleeksi, että me yhdyimme todella vanhaan lauluun. Sitä laulettiin Jeesukselle hänen aikanaan, mutta vielä paljon aikaisemmin, Vanhan testamentin aikana. Sehän on psalmi 118, joka on tutkijoiden mukaan tällainen messias-psalmi. Eli se viittaa luvattuun messiaaseen. Ja se oli myöskin tuollainen matkalaulu. Kun juutalaiset tulivat juhlille Jerusalemiin, pääsiäisjuhlille, he matkalla, kun he kulkivat ryhmissä, niin he lauloivat matkalauluja, ja tämä oli sellainen, ja kun he tulivat perille, niin heidät vastaan otettiin ehkäpä juuri tällä laululla. Sen vuoksi ne kaikki ihmiset osasivat tämän Hoosianna laulun silloin, kun Jeesus sinne ratsasti. Nehän tulivat hänen edellään ja perässään ja tätä laulua lauloivat. Tuossa Jeesuksen tulossa oli jotakin kuninkaallista, jotakin sellaista, johon Vanhan testamentin tapahtumat jo viittaavat tai selvittävät, kun he kertovat kuninkaista. Siellä Vanhassa testamentissa, ensimmäisessä kuningasten kirjassa,
kerrotaan, kun kuningas Salomo asetettiin kuninkaaksi hänen isänsä Daavidin jälkeen, niin siellä kerrotaan, että Salomo istutettiin isänsä Daavidin muurin päälle. Ja kansa seurasi häntä heiluttaen lehmiään. Toinenkin Israelin kuningas Jehu nimeltään virkaan astujaissaan. Silloin sanotaan, että ihmiset levittivät vaatteitaan hänen eteensä. Tällaiset kuninkaalliset merkit olivat tuossa Jeesuksen ratsastuksessa. Mutta siinä oli jotakin kuitenkin erilaista. Ja se oli tämä, että hän ratsasti vaatimattomalla aasilla. Yleensä kuninkaat ratsastivat hevosella, joka oli tuollainen sotaväline. Mutta Jeesus ratsasti aasilla, joka oli vielä tällainen aasin varsa, pieni eläin. Aasihan on sellainen eläin, että se oli varsin tavallinen eläin Israelissa ja sitä käytettiin työjuhtana. Ja niin kuin tuossa Vanhan testamentin kappaleessa, jonka kuulimme luettavan aikaisemmin, sanottiin, että hän on nöyrä, hän ratsastaa aasilla. Aasi on hänen kuninkaallinen ratsunsa. Ja se varmasti kertoo siitä, että tuo aasi on rauhan ajan eläin. Tuo Sakarian kohta myöskin viittaa siihen, että hän tuhoaa sotavaunut ja hevoset ja sotajouset hän lyö rikki ja julistaa kansoille rauhaa. Tänä aikana me olemme jälleen vähän huolissaan maailman rauhasta. Tuntuu, ihmisillä on sellainen tunne, että on tällainen levottomuus, että mitä tapahtuu, ikään kuin uhkaavia pilviä ja epävarmuutta on ilmassa. Me kristityt rukoilemme rauhan puolesta ja pyrimme sitä myöskin toteuttamaan omassa ja toisten elämässä. Mutta tämä rauha, Jeesuksen rauha on vielä jotakin enemmän kuin maallinen rauha. Se on sisäistä rauhaa. Kun Jeesus ei tänä päivänä tule aasilla ratsastaen, hän tulee kuitenkin sanassa ja sakramenteissa. Ja hänen tulonsa, adventti, merkitsee tulemista. Se merkitsee myöskin rauhan saamista siellä, missä hänet otetaan vastaan. Ja se merkitsee meille, jokaiselle, omakohtaista uskomista, että juuri minulle hän on tullut, juuri minun syntini hän haluaa antaa sanassaan anteeksi hänen nimessään ja veressään. Juuri minulle hän antaa sellaisen rauhan, jota maailma ei voi antaa. Se on rauhaa keskellä rauhattomuutta ja levottomuutta. Se on Jumalan rauhaa. Aamen. Nousemme nyt tunnustamaan yhteisen kristillisen uskon. Minä uskon Jumalaan, Isään kaikkivaltiaaseen, taivaan ja maan luojaan, ja Jeesukseen Kristukseen,
Jumalan ainoaan poikaan, meidän Herraamme, joka sikisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Mariasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin, astui alas suonelaan, nousi kolmantena päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istuu Jumalan, Isän kaikki valtiaan oikealla puolella, ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. Ja pyhään henkeen, pyhään yhteisen seurakunnan, pyhään yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylös nousemisen ja iankaikkisen elämän. Ilmoitetaan, että tänään täällä seurakuntakodilla on messun jälkeen lähetyksen hirvikeitto, lounas ja torttukahvit. Ristijärven metsästysseura on tämän hirven pihat lahjoittanut. Kiitos heille jo tässä vaiheessa. Ja huomenna maanantaina kello 10 alkaen puuhapiiri ja lähetyksen kirpputorin loppuun myynti seurakuntakodilla. Ja huomenna kello 15 pajakerho alakouluikäisille seurakuntakodilla. Keskiviikkona 13.30 Eläkeliiton ja seurakunnan yhdessä järjestämä joulujuhla kotokunnalla. Ja kello 14.15 ehtoollishartaus Villa Vanhassa. Ja keskiviikkona edelleen kello 18 kauneimmat joululaulut Hiisipirtillä. Torstaina 1.12. kello 18 Sionin virsiseurat seurakuntakodilla veisataan joulusioneita mukana Tuomo Ruuttunen. Ensi sunnuntaina on Sana Jumalan palvelus seurakuntakodilla. Ensi sunnuntaina on kello 18 myöskin kauneimmat joululaulut Pyhäämmänkylän maamiesseuran talolla. Ja sitten kolehti kannetaan esirukouksen jälkeen lähetystyöhön Suomen lähetysseuran kautta teemalla iloa ja turvaa maailman lapsille. Kolehti käytetään lasten asemaa parantavaan työhön Aasiassa, Afrikassa ja Lähi-idässä. Rukoilemme yhteisten asioiden puolesta. Hyvä Jumala, taivaallinen Isämme, kiitämme sinua sanastasi, jossa saamme kuulla äänesi. Lahjoita seurakunnallesi uskoa ja toivoa ja anna meidän kokea rakkautesi lämpöä ja keskinäistä yhteyttä. Siunaa hiippakuntamme piispaa Jari Jolkkosta ja seurakuntamme työntekijöitä. Auta meitä kaikkia olemaan uskossamme raittiita ja innokkaita ja elämään sanasi mukaan. Siunaa kirkkomme ja koko kristikunnan lähetystyötä. Rukoilemme seurakuntamme nimikkolähettien ja kohteiden puolesta. Me kiitämme sinua isänmaasta. Siunaa tasavallan presidenttiä, hallitusta, eduskuntaa ja oikeuslaitosta. Anna päättäjille vastuun tuntua, että he edistävät oikeudenmukaisuutta. Varjele maatamme sodalta ja onnettomuuksilta. Opeta meitä tuntemaan vastuumme luonnosta, ettemme ahneudessamme tuhoa ja saastuta sitä.
Siunaatko teidämme, anna niihin anteeksi antavaa mieltä ja sinun eheyttävää läsnäoloasi. Auta vanhempia kantamaan vastuuta lapsistaan. Ohjaa lasten ja nuorten kasvu. Taivaallinen Isä, sanasi kehottaa meitä kantamaan toistemme taakkoja. Auta meitä olemaan niiden tukena, joiden elämää varjostaa suru, sairaus tai yksinäisyys. Taivaallinen Isämme, me ylistämme sinua siitä, että poikasi Jeesus Kristus on voittanut synnin ja kuoleman. Kun kuolemamme hetki koittaa, ota meidät luoksesi taivaaseen ylistämään sinua ikuisesti. Kiitämme sinua tästä taivaan lahjasta ja laulamme sinulle ylistystä enkelien ja kaikkien pyhien kanssa.
Isää, koko luomakunta ylistää sinua, kaiken elämän antaja. Sinä et hylännyt luotujasi synnin ja kuoleman valtaa, vaan lähetit ainoan poikasi ihmiseksi pelastamaan meidät. Me kiitämme sinua lunastuksesta, jonka olet valmistanut meille, hänen täydellisellä uhrillaan ristin puussa. Hän maksoi velkamme ja teki rauhan sinun ja meidän välillemme. Herramme Jeesus Kristus, sinä yönä ja hänet kavallettiin, otti leivän, siunasi, mursi ja antoi sen opetuslapsilleen sanoen: ottakaa ja syökää tästä. Tämä on minun ruumiini, joka annetaan teidän puolestanne. Tehkää se minun muistokseni. Samoin hän otti maljan, kiitti ja sanoi: ottakaa ja juokaa tästä te kaikki. Tämä malja on uusi liitto minun veressäni, joka vuodatetaan teidän puolestanne syntien anteeksi antamiseksi. Niin usein kuin te siitä juotte, tehkää se minun muistokseni. Me riemuitsemme kaikesta siitä, mitä poikasi on puolestamme tehnyt, ja vietämme tätä pyhää ateriaa, jossa tulemme osallisiksi lunastuksen salaisuudesta. Me muistamme hänen kuolemaansa, ylösnousemustaan ja taivaaseen astumistaan. Me odotamme hänen paluutaan kirkkaudessa. Lähetä pyhä henkesi siunaamaan meitä, että ottaisimme uskossa vastaan poikasi ruumiin ja veren. Yhdistä meidät häneen ja toisiimme. Auta meitä antamaan itsemme eläväksi uhriksi Kristuksessa, sinulle kiitokseksi ja kunniaksi. Hänen kauttaan, hänen kanssaan ja hänessä kuuluu sinulle kaikki valtias Isä, pyhän hengen yhteydessä, kunnia ja kirkkaus aina ja ikuisesti. Isä meidän, joka olet taivaassa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saada meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Herran rauha olkoon teidän kanssanne. Autuaita ne, jotka on kutsuttu Karitsan hääaterialle.
Tulkaa, kaikki on valmiina. Thank you.